Kun kuluttaja ostaa yritykseltä tavaran tai palvelun, kyse on sopimuksen tekemisestä. Sopimus syntyy esimerkiksi niin, että kuluttaja maksaa tuotteen kaupan kassalla tai hyväksyy yrityksen antaman puhelinliittymää koskevan tarjouksen. Salikortti, bussilippu, kaupaskäyntiin, ostaa ruokaa ja meikkejä. Ja käynyt kirjakaupassa ostamassa kirjoja ja myynyt vanhat kirjat, että saan uudet tilalle. Sopimus sitoo kumpaakin osapuolta. Molempien osapuolten on noudatettava sopimusehtojen velvoitteita, eikä kumpikaan osapuoli voi yleensä ilman erityistä syytä yksipuolisesti muuttaa sopimusta. Sopimukset tulee olla esillä niin kuin asianomaisten allekirjoitukset. Kauppasopimus on useimmiten sitova, vaikka sitä ei olisi tehty kirjallisesti. Suullista sopimusta voi olla vaikea riitatilanteessa todentaa, joten varsinkin isommista hankinnoista kannattaa aina sopia kirjallisesti. Kuluttajalle on annettava mahdollisuus tutustua keskeisiin ja ostopäätökseen vaikuttaviin ehtoihin jo tuotetta markkinoitaessa tai viimeistään sopimusta tehtäessä. Sopimuksessa on tärkeää huomioida se kesto ja että miten se irtosa, miten se sopimus niin lopetetaan. Tosi tärkeää on myös, miten sä maksat sen ja mikä se hinta on.